Harvey Teacher, okei. Se ei kuulostanut yhtään hyvältä. Vulgar. Joo, terve. Mitä? Nope. Kamoshida? Joo, en mä. Siis ainakaan niinku tää meidän hahmo ei oo koskaan nähnykään. Niin. Tai että se on sen niminen. The king of castle. He does whatever hell he wants. Who does he think he is? The king of a castle? Don't you agree? Which castle? Minkä linna? Another castle. The king of the castle? En minä tunne, en minä tiedä. I don't know this dude. Go on. Joo, en minä ole vasta niin kuin ensimmäistä päivää menossa kouluun, kun mä löydän sinne mielellä. Shuchin. Joo. Hoka ni nee daro kono seifuku. No. Just. Derp. Second year. Okei. Miinee kau da na. Joo, minä olen täällä ensimmäistä kertaa. Moskaste. Tenkousei ka. Kukkona tunkiolla. Jaa, siranee vake da. Trudet. Haista ame da. Nice shoes. This rain ain't too bad, we better hurry up or we'll be late. Niinpä, attacki. Things. I feel lightheaded for some reason. Yhtä aikaa vieläpä. Tämä itse. Joo. Kaelite. Mutta koulu. Mitäs nämä nyt sitten on? Okei, me mentiin tänne. Psychotic breakdown incident. I might never heard of them. What does that mean? Sitä ei suoraan ole käyty läpi tolla nimellä. Mutta siis... What does that mean? I might? Niin? Ton kaverin ilmeisö on vähän kansia, josukea ja... Mikä? Legendan lukija. Adachia. Joo, siis kansia siinä on meikäläisenkin mielestä. Siinä on ihan hauska kyllä. Nyt kun Kanjista tuli puhe, niin täytyy mainita, että se on tuossa niin justiinsa Persona 4:ssa meikäläisen lempparihahmo. Ihan helposti hands down kaikkein hienoiten kirjoitettu hahmo. Niin monilaatuinen persoonallisuus. What does that mean? Never heard of them. I might. Mutta tähän me saadaan vastaus. Vasta kun nähdään kahvia. Ei sen enempää mitään hätäilyä. Ei niin ankaraa cliffhangeria, mutta minun on pakko hakea nyt kahvia. Minä olen sitä tässä pidemmän aikaa miettinyt. Kyllä paras jätkistä. On aivan helposti siis Kanji. Upea tyyppi. Mutta joo, minä tulen kohta takaisin, kun minä haen kahvia. Sitä on tässä viimeisen herrojestas lähemmäs tunnin niin kuin haaveilu. Niin nyt se pitää se haave toteuttaa. Let's do this. Hienon kuulunut. Why forget? Samaten myöskin kahvikupin takkaa suoritettu, niin laitapa jatkamme ihan hetken päästä. Elikkä. What does that mean? Siihen mä päädyin. En mä oikein muutakaan, kun mä en tiedä täysin tasan tarkkaan, mitä nuo sanat tarkoittaa tässä tällä hetkellä.
Siitä on kuullut siitä tapahtumasta joo, mutta siihenpä se oikeastaan jääkin. Voi fukiet. Nyysdemo toriageraretta shi. Giseisha ni wa kimi no koukou no hogosha mo ita. Included a teacher at your high school. Really? Mimi ni haitte kita hazu yo. Ano hi. Kimi wa mada tannaru gakusei datta no? Ordinary student. What do you mean? What do you mean? 質問を変えましょう。No, kysy vaan. 転入先は囚人学園だったわよね。Kyllä. 都内じゃどこにでもある平凡な進学校。そのはずだった。Should have been. あの頃一体何があったの？Mitä silloin tapahtui? すべてを話しなさい。Tell me everything. Minäpä kerron.Se oli maanantai-aamu ennen kukon pyörimmä. Sato vettä. Edelleen. Ja sitten tämä appi. Joka teki jotain. Siis huvittava, kun se sanoi, että sillä ei tolla... Wow, that was cool. Tolla yleisellä syyttäjällä. Ei ollut paljon aikaa, mutta onko tää nyt, että sillä on aikaa tämä koko pelin ajan tavalla? What is this now? Niin, niistä linnoista oli puhe. Michi, matsigaite ne jo na. Joppa otteri jo na. Ensimmäinen... Ehkä dungeoni. Naka haitte kikuska nego. Okei, nyt lyötiin vaihde silmä. So cool. Princess in another castle, eh? Voisiko olla? Sunny, hello! Ilmeisesti kaikki flashbackia siis. Sitten. Joo, siltä tuo vaikuttaa. Flashbackilta. Sunny, tervetuloa huudelle. Okei. Okasina. What a mansion. Where are we? Is this your school? Did we make the wrong turn? Sitten tossa äsken jo sanoin, että ei varmasti tehty ja se on ollut pidemmän aikaa täällä koulussa. Sitten, is this your school? Eipä nyt esitetä tyhmää, kun äskenhän se meille tosiaan sanoi, että... Tässä pitäisi olla koulu, mutta se ei ole täällä... Where are we? Ja... Gakko... No, should be the school. Joo, joo. Mutta miten Sunnylle viikonloppu lähtenyt käyntiin? Out of service. Come again. Kanban, gakkoon otatte jo naa. Joo, niin oli. What's going on here? It wasn't... I wasn't paying attention. Olinpas! What's going on here? Tuota nyt kumpikaan tällä hetkellä tiedä, niin yeah. Yeah. Daro? お前も見たよな。よし。ライト。あ、終わった。見せんなよ。mikä kuka mitäs miehiä sitä ollaan. Tullaan sieltä niinku kilven ja miekan kanssa yhtäkkiä haarniskassa, että hei. Onko sä nyt joku Darknutti tai vastaava tämän pelin semmonen versio? How about you go? Dareda omae. Seeto nano ka? Mä luulen, että sitä ei kiinnosta puhua, se on sen näköisenä, että se tulee hyökkää. I mean, come on! Tähän ei, eikö oikeesti niinku vaistot rupea raksuttamaan? Vulgar boy, please. Is he school staff? Come on, me! Kaverin kanssa käytiin kaupungilla ja ostettiin viikonloppuherkut. No niin, mässymättö get! This must be a prank! No tämä kyllä vaikuta minusta kovinkaan vitsiltä tällä hetkellä. Is he school staff? Come on, mate. What is this? Shit just got real!
ち着けて、タイムタイム。タイムアウトや。ガシダレット。Got it. Let's get out of here. Run. Just go. Paitsi että nyt ollaan pulassa, koska niitä tuli lisää. Great. More of them. It can't end like this. Sä koko ajan käytät Big Boss ääniä, vaikka kaveri on liian nuori siihen. Gosh darn it, pitää miettiä jollakin muulla, tai sitten... Niin, pitää käyttää Big Boss ääntä, jos haluaa, niin vaikka ihtele tai vastaavaa. En tiiä. Take them away. Voisiko joku mielellään tulla vähän sen jelepimään, koska tässä nyt ei tule yhtään mitään tällä hetkellä. Would you like to save your current progress? Kyllä mielellä. Jos siellä tulee jotain... tilanteita, mistä meinaa lähteä henki ehkä, en tiedä. Katsotaan, mitä vaihetta peli lyö silmään ja milläkin tavalla. Joo. Puraza. Puraza. Familiar voice, joo, se on se... Jonka nimeä ei vielä edes tiedä. Just tämä, tämä jäbä. Huomenta, tai päivää, tai... Eikö joo, aamu, huomenta. Ja se kyllä tälle meidänkään tyypille välttämättä bossi ääni soi. You're right. I'm fine. Where are we? Yep, you? Yeah, how about you? Nantokana. Joo. Kavikit. No ei kyllä. Jotain unimaista tässä on. Siltikin. Tiiviiset, come on mate, ei todellakaan. Taas päädyttiin vankilaan. Niin, tää on tää... Kidutusta, arja korisevaa. Niin, tää on taas tämä tyyli, että nyt meitä viedään linnasta linna. What's that just now? Tää tapahtuu hirvi! Diarrhea. Ei. Että muuten osaa koukuttaa! Osaa koukuttaa muuten! Meisuu maksata. Gosh darn, että kyllä sekin vielä ihan menee sinne suuntaan, että se riippuu ihan, että mistä tykkää ja mistä ei tykkää, mutta en ole ihan varma, että muistaako, että mistä toi viittaus oli. Onpas hienon kuulonen taas. Toistaiseksi OST on ollut aivan helekkari nopea. Koukku kiet! Mutta se oli tästä prätkähiiristä. En täysin muista, että miten se koko viittaus meni, mutta loppuosan kuitenkin muisti. Leipäjuusta, kun se rupeaa miettimään justiinsa, että millä tavalla prätkähiiriä vahingoittaa tai vastaavaa, niin kidutusta, arja korisevaa. Paljon sillä on tässä vaiheessa tarkoitusta. Is there some way out of here? Come on, we gotta do something! Saako muistuttaa vähän se? Oh no! Eikä sieltä tulee sellin ääni, sieltä tulee... No... No! Roni! Ehkä, en tiedä. Oh my god! Miksi tämä nyt muistui mieleen? Ei! Miksi kaikkia vaaleahiukset kuulostaa nyt tolta yhtäkkiä? Oh, nyt minun pitää ottaa kahvia ja miettiä, että mitä minä teen elämälläni. Se tunneko pokkapettäjä on totaalisesti. Mitä? Oita, mate. Arm bars. Selli, goddammit. Sponsor Tafelton, hey look! No, no, elä, elä. Nyt mä en tälle linjalle välttämättä halua lähteä. Räikkönen get. Check inside the cell. Barrel, tuo barrel! Joo. Täällä on tietysti jotakin. Trick the guards.
was in the movies though. Ei sitä tiiä. You never know. Hear that? Hear what? Ei meinaa Formula R1:stä. Joo ei, siis tää on tää sisäpiirivitsi, jonka tietää. It's a thing. Ja mitä kuuluu? Minä en kyllä huomannut. Kuulu mitään, sen kummempaa. Paitsi että nyt kuule, no niin, nämä saakeli. Vartijat, armorit, tyypit. Be glad that your punishment has been decided upon. Unlawful entry. Huh? Sentenced to death, come on! Say what? In my cast... Aha, aivan niin. Just näin. Joo, sinäpä tietysti. Kamoshida! It can't be! Huh? Kamoshida! It's you! Sakamoto, okei. Okay. Disobey me again. Sä olet hieman omituinen. What are you on about? Joko nyt tämä? Siltä tää näyttäis. Mielenkiintoinen tapa tutustuttaa siihen NS toiseen maailmaan näissä peleissä. The king of kings. You're no king. You're a jester. He's dead. Come on. Mutta hey. Elikkä tuleeko nyt joku... Goddammit, niinpä, mitä tässä nyt pitäisi tehdä? Come on, game! Okei. Okay. Sakamoto pistelle. Welcome to the hood! Joo, samaa mieltä me voitais lähteä, jos me päästään, mutta musta tuntuu, että me ei kovin helposti tältä päästä niinku huomaa. Au. Yeah, not gonna happen. Come on, me! What a heartless friend you are. Friend. Me ollaan vasta tavattu. Nyt sanois vielä todellakaan, että kaveri. Niin? Mutta siis samalla... Yhtä aikaa tässä ollaan samassa potskitaan, joka uppua, niin how about no? No. Not a chance. Battle get! Joo, bitch läppäin. Pitää muuta osakka! Where's your pants? Oh god. So you survived. The colonel's, I mean the king's, torture. Paitsi että se ei osaa keinäänellä. Useless pest! You scumbag! Pinkit thongit silloin jalassa. Saatto ollakin. No joo, sillä lailla. Energy, huh? Peasant. Have you lost your mind? Stop it! Miten tässä reagoisi, koska siis nyt ei olla missään keskiajalla todellakaan, niin silloin voisi olla justiinsa, että stop it! Se nyt muullonkin? Mutta siis... Kyllä se vähän siltä vaikuttaa, että sillä nyt ei ole kaikki muumit laaksossa, eikä intiaanit kanootissa, eikä... Tässä näitä kaikkia nyt olikaan, kahvit kupissa ja niin poispäin. Have you lost your mind? Kind sir, that ain't so kind anymore. No en itse asiassa tiedä. Osaitero. Aitsu on konostara suun.
God damn it. Sillä on ne jalassa, mut. Okei, okay, time shivers. Come on, mä tätä vähän epäilinkin, että tämmönen voisi olla twisti, mikä tapahtuu. Bring it on, game. Lepakot kellotornissa, se on se hetot. Was your previous decision a mistake then? It wasn't. Oh lord, oh lord, oh lord! Okay. Wow to me. Oh, sieltä se tuli, sieltä se tuli, sieltä se tuli. Holy shit! Oh, so epic. I am to art. I. God damn it, tää on eeppinen. Execute him, that's enough. I will stop you. I'm here to kick your ass. Niin, ettei oma äitiskään enää tunnista sitä. Wow! Sinne meni lasit. Ah, cutscene, get. Come on! Fuss! Awakening. Fuff! Holy fuck, että on eppinen! Wow, hetkinen, ja siis nyt pitää koota ajatukset, että mitä tuosta sitten sanoo. Mutta ei ihan vielä. Oh my goodness, tuo oli hieno tyyli! Kyllä, holy shit. Huijakkaa, että oli hieno. Wow. Elikkä siis toisin sanoen se maski, minkä avulla Pilger of Twilight Arsene. Okei. Okay. Rebel soul that resides within you. Give me your power! Lend me your aid! Nyt lähtee! Battle time, eikö ookki? Bring it on! Yeah. Wow! Tästä tuli siiste! True strength of my men! Ha! I'll show you! Yeah. Using skills, you can use skills by pressing the triangle button during your turn. Using a skill will consume a set amount of HP or SP. Joo, joo, ihan se on. Vaan siis toi! Että kun ottaa maskin pois kasvoilta, niin se oli muutakin kuin pelkästään maski, se oli oikeasti kiinni naamassa, niin se oli hyvin häijytyyli. Wow, että toi oli eeppinen. Use a skill.
Eha. Light curse damage to one foe. Do it! Antaa pala. Melkein henkiltä. 8 mili. It was all match for me. Swing your blade. Okei, okay, okei. Okay. X-button. Joo. Meille attackki. Nyt pääsee näkemään tämä. Mitäs mä käytän? Tikaria. Haja! Oh wow, so cool. Wow, run wild to your heart's content. Holy fuck, että osataan luoda eeppinen tunnelma. Herra, jestas oikeesti. Ehkä mä yhden kerran lyön tällai. Sitten se sieltä tuolla ja tekee sitten personaa. Eihän anna palaa. Huh! Tää ehkä vielä oikeemmin Arsini. Arsene, okei. Okay. Hmm. Item get! Ei yhtä ikävä kyllä, mutta expaa tuli ja massia kuitenkin. Joo. Ihan hauska, aivan helekkarin hauska tyyli taistelun jälkeen tämä voittoscreeni, missä voi kahtoa, että mitä palakintoja ennen muuta tuli. Level get! Noin! Level up! Level up! Josh! Cool. On eeppisesti tehty. Hieno, hauska, uniikki tyyli jälleen kerran visuaalisesti. Ai että mä tykkään. I feel even stronger. My max HP and AP have us went up. Pew. No meni. Noin. Voi et. On aika perkuleen kome. Imono. What? Soul of Rebellion. Oh yeah. Tästä ei voida ottaa kuvaa kaappausta. Eihän minä ole yrittänyt kautta. Game, what are you... Pleikkari 4, what are you on about? No hei, sinä taas. Noi! Hyvä! You son of a bitch! Lock the cell, the key! Mulla itellä kävi myöskin ideana heti, että lukitaan se tänne Tropynsaanista automaattinen kuva. Niin, aivan, joo. Mutta kävi itelläkin välittömästi mielessä, että tottahan toki tuo tyyppi tänne lukitaan, mutta lock the cell the key! Niin äkkiä ehkä lukko. Artstyle tässä on tosi kivan näköinen. On siis todella kivan näköinen. Ja justiinsa nämä skeneet, että kun tulee keskustelu ja valinta, että mitä haluaa päättää sanoa ja kaikki tollaset. Niin niitä on mietitty, pysyy se oma tyyli tässä edelleen ja se aina on jotain... Ne punoutuu hyvin yhteen. Tämän ensimmäisen pelikierroksen jälkeen voi sanoa, että ne punoutuu hyvin yhteen ja ne on miellyttävää ja helppoa kahtua. Lock the cell! Do it now! Yes. Eiku, kumman mä valihin? Gosh darn it. Mä valihin toisen. Yes, kakattu! Joshaa! Pysy siellä speedoissa kanssa. No se oli tuota niin Mambo Jumbo kekkerit. Tuli oikein siisti takki tyyppi. Herrejee, toi on eeppinen. Oh, god damn it, just kun pääsi sanomasta. Back to normal. Let's scram. Joo, lähetä äkkiä muuten pois täältä. Thieves! Joo. No hei taas. You think you can get away with doing this to me? Kyllä itse asiassa. I ain't down for any of this. Come on, let's get out of here. Get out of there! We gotta look for a way out of here. Get out of there, mate! Because? Let's try and find another way through. We must find another way. Ha! Tästä mä hankin hypää, että... Sup! Mennään ylitä! Älä valita, se on vaan vettä, kyllä sitä pääs. Bridge looks like it's broken though. No niin. Think we can jump across.
Hell yeah. Axe button at certain location in dungeons to perform special actions. Like this! Yosh! olisiko täällä vaikka gets? Any gets? Nope, okei. Okay. Varmaan ne tarkemmin kyllä sitten erottuu, jos tulevaisuudessa tulee jotakin rompetta. Dungeon hype!